Joo, aiheena on MacBook Pro tietokoneen kiintolevyn vaihto. Ja tässä tapauksessa sisällä ollut kiintolevy on Toshiba 250 gigatavua ja tarkoitus on asentaa sen tilalle 125-giganen SSD, eli puolijohdelevy Kingstoni. Ja näiden täällä on tämmöinen kampaliitos, näkyykö nyt näitä? No niin, pitäisi sitten sopia yhteen tämän kanssa, ellei tule ongelmia. Tässä on tapahtunut näin, että kiintolevy pitää vaihtaa, kun se on vioittunut. Ja sitten minä päätin, että pistetään sitten vähän sinne myös vauhtia samalla, eli laitetaan se SSD-levy. Tuli mieleen myös tämä akunvaihto MacBook Pro-koneesta, kun takakansi on auki, mutta siellä on ilmeisesti vielä akussa sen verran poveria, eli puhtia, ettei sitä vielä kannata vaihtaa. Se tulee sitten tämän saman takakannen kautta esiin. Ja tämä akku on kiinni, onko siinä nyt sitten 4-5 ruuvia. Ja sitten siitä pitää poistaa jotain pikkutilpehööriä, että sen saa vaihdettua. Mutta Applen koneessa pitää mennä koneen sisällä, että saa akun vaihdettua. Ei se käy niin kuin muissa yleensä, jossa on tämmöinen pikakytkin ja sitten vedetään akku pois ja takaisin. Se ei onnistu Applen koneessa. Ainoa poikkeus oli nämä niin sanotut valkoiset Mac-koneet, missä se oli sillä tavalla se akku takakannassa oli semmoinen luukku, mikä avattiin sopivalla kolikolla myötätään vastapäivään varttikierrosta ja sitten aukaisee se luukun, jonka jälkeen tulee se akku sitten saman tien siitä saa vedettyä ulos. Mutta Pro-mallissa akunvaihto on työläämpi. Siinä voi mennä, no jos sen putsaa ympäristön siinä samalla vähän, niin voi mennä tuntikin aikaa. Tämän kanssa meni aikaa, no en osaa sanoa, taisi puoli tuntia. Puolisen tuntia ehkä en osaa sanoa. Ja kaikkein pienimmät meisselit siinä sitten tarvitaan, kun ne ruuvit on niin pieniä kuin olla ja voi. Mutta kyllä kiintolevyvaihto kotioloissa onnistuu, kun tietää mitä tekee. YouTubessa on paljon ohjeita. Tosi vääränkielisiä, mutta näkee sieltä, että mitä sieltä tai miten sieltä pois otetaan ja laitetaan uutta tilalle. Tällaisen opetusvideon minäkin edes katselin ennen kuin menin koneen sisälle. Tein nimittäin sen ensimmäistä kertaa, että avaan tietokoneen korjausta varten. Ja nyt kun tämä
tämän tilalle tuleva puolijohde kiintolevyyn, niin sinne sitten pitää laittaa käyttöjärjestelmä, koska levy on tyhjä, siellä ei ole mitään ohjelmaa, ja se tapahtuu näillä koneen mukana tulleilla asennuslevyillä. Ja täällä on sitten sitä tietoa, joka jää sinne, tai ei jää, ei sitä en tiedä vielä, että onnistuuko tämän tiedoston siirtäminen johonkin talteen, vai onko tämä sitten niin viottunut, että täältä ei sitten millään konstilla mitään ulosana saa. Mutta se on sitten sen ajan murhe, että nyt lähipäivinä laitan sitten sen uuden kiintolevyyn ja sitten asennan tämän käyttöjärjestelmän sinne, joka on Leopard 64-bittinen. Leopardi siis. Että tämä tästä.